Käydään ensiksi läpi tätä Studio Salman kaltaista LED-valoa, joita meillä tosiaan on kaksi kappaletta. Toinen on 300, toinen 200, eli 300-wattinen ja 200-wattinen. Ja niissä on tuollaiset voimaosat, niin älkää sekoittako niitä keskenään, koska ne saattaa sitten toimia jotenkin virheellisesti. Mutta tässä on ledi ja tässä on jäähytys, tuommoinen rengas ympärillä. Tämä ledi kuumiaa jonkun verran tässä, joten tätä ei voi värikalvoilla kalvottaa, tämä lämpiää sen verran, että se on näissä huomioita. Muutenhan nämä toimii kuten studiosalmat. Eli näissä on tämä studiosalman salmoista tuttu Bowens-kiinnitys, jolla me saadaan näihin nämä muotoiluosat kiinni. Noin. Noin, eli tämä menee ihan normaalisti tänne kiinni, niin kuin studiosalmakin. Eikä tarvitse hampaatirvessä vetää näitä ruuveja kiinni. Tässä itsessään tässä valaisimessa ei ole säätöjä, vaan kaikki säädöt tapahtuu täältä voimaosasta. Eli sen verran vielä, kun kasaatte tätä laitetta, niin tässä on nämä johdot, niin täällä on tämmöinen pieni nappi, jolla te saatte, joka lukitsee toinen ja sen painamalla tuonne, niin saa auki. Tämä ei muuten täältä lähde, ei kannata tosiaan vetää sitä liian voimakkaasti pois. Se naksahtaa sinne. Meillä on tässä tämä voimaosa, johon tulee sitten kaapeli myöskin tuolta powerista, joka näihin on erillinen vielä. Ja näissä on myöskin tässä lukitus, joka vapautetaan, jotta tuon piuhan saa irti sieltä. Etten väkisin vedä sitä sieltä pois. Eli voimaosassa siinä on tällainen lenkki, jolla sen saa ripustettua tuohon jalustaan. Eli tämä saadaan päälle tuosta painamalla vähän pidempään ja säätäminen tapahtuu tätä kiekkoa kääntämällä. Täällä näkyy myöskin tuo värilämpötila, mutta näissä laitteissa se ei ole säädettävissä. Se on 5600 kelviiniä kaikissa. Tähän laitteeseen on myöskin kaukosäädin, jonka kautta me voidaan plus-miinus säädöllä niin säätää tuon laitteen tehoa täältä etäisesti. Hyvä on katsoa, että se on sillä samalla kanavalla, mikä tämä on, eli kanava 11, ja tämä laite on A, jolloin se on myöskin täällä A-näkyvissä. Niin silloin säätyy nimenomaan tämä laite, ja tästä CR-GR-painikkeesta painamalla yhden kerran, niin saadaan vaihdettua tuota kanava, tai tuo kanavaakin saadaan vaihdettua, mutta ryhmä, jolloin se on B, jolloin se ottaa sen toisen salaman sitten säädettäväkseen.